No niin, hyvää huomenta. Lauantaita sellaista. Tästä meikäläinen laittaa verhot auki. Kerkiä juomaan tosta kaffetta, niin kun taas touhutaan, mutta... Ja ottaa aamulääkkeen ja vitamiinit naamariin kerkiän tästä ottamaan sitten. Niin, olihan mun asiakin tässä kahvinlaiton lomassa, että... Ei kaikki ole se... ei kaikki kestä sitä... niin kuin, en mä tiedä julkisuutta, mutta sitä, että ollaan videolla netissä, niin ei kaikki kestä sitä, kun niillä on se yksityissuoja. Ja sitten jos tietyt sanonnat tai tietyt jutut, niin ei se semmoinen tietyt asiat kestä päivänvaloa. Jos sanoo jonkun asian, niin se ei kestä päivänvaloa, kun se lähtee netissä liikkeelle, kun kulo valkee ja se voi olla jollekin kohtaloksi. Näin. Tällaista tapausta. Mutta ei siitä sen enempää. En rupea siitä sen enempää sanomaan mitään. Mutta näin se vaan menee, että kaikki ei ole sellaisia, niin kuin me, että kestää olla missään videolla sillä, että naama näkyy ja ihan ollaan videolla kunnolla. Silloin kun meikäläinen aloitteli 8 vuotta sitten, niin en olisi uskonut, että tässä ollaan ja näin paljon on seuraajia mukavasti. Kaikki seuraa. Kyselee, miten menee ja kaikkea, ja on faninumerot, on tullut lahjoituksia, kiitos niistä. En olisi 8 vuotta sitten uskonut, että tämmöistä on meikäläisen juttu, että vaan lähtee harrastamaan, niin tää on lähtenyt ihan lapasesta tää juttu. Juttu on lähtenyt ihan lapasesta. Kaikki ei ole matkan varrella sattunut ja tapahtunut, mutta sillähän se kuuluu mennäkin, mutta sitten tulee semmosiakin asioita, mitkä ei kestä tätä, että ne tumpataan tonne internettiin ja YouTubeen ja kerrotaan ja pistetään videolle, niin kai... moni ei kestä sitä, että se on vaan semmoista, että sitä ei voi niitä ei voi laittaa eikä sanoa mitään. Kun se ei kuulu sinne minnekään YouTubeen tai minnekään, se ei kuulu semmoiset tietyt asiat, ei kuulu vaan. Näin se vaan menee ja siitä mä en voi mitään, että kun ihmiset kyselee, että... Kun mä oon sanonut, että mun omassa elämässä ei ole mitään salattavaa sillain minun itsessäni. Mut sit jos on sellaisia ihmisiä ympärillä, niin silloin se sitten liittyy siihen, että ei voi mitään sanoa sitten. Mutta näistä siitä ei sen enempää. Nyt otetaan se kahvit, aamukahvit ja... Tämmöstä. Näillä eväillä mennään eteenpäin, että kyllä ihmiset muuttuu ja... Siitä sille ei voi mitään. Se pitää vaan hyväksyä kaikkien niin kuin tiettyjen kanavien seuraajat, että ihmiset muuttuu. Ja jos ei kaikkia ole sanonut videolla, niin siitä ei kannata hermostua, kun se on näin, että ei aina kaikkea voi sanoa videolla. Mitä pitäisi, mikä on juttu, niin kaikkea ei vaan voi tulla julkisuuteen, kun ei se ole hyvästä. Että joku pieni asiakin voi tehdä toiselle haittaa. Tämmöistä se vaan elämä on. Että näillä mennään näillä asioilla, mitä on ja tämmöistä. Nyt vaan tästä otetaan nää... vitamiinit naamariin ja lääkkeet naamariin, niin sillä mennään eteenpäin. Perkele, mikä sieltä nyt tuli? Sieltä tuli tällainen sieltä tuli melkein päälle sieltä, kun yleinen syyttäjä hyppii silmille sieltä. Mut ei, meikäläisillä sen kummempaa. Pystytkö sinä kertomaan ihan tosta noin vaan, että jos on sellaisia, hyväksyykö sellaiset henkilöt tai nyt miten sen sanotaan, että jos on jotain juttuja, mitä ei saisi. No en nyt rupea sen enempää selittämään, kun ei se tule yhtään mitään. Joo, meni, se asia meni jo. Mutta nyt otetaan vitamiinit naamariin ja näillä eteenpäin, eli näillä asioilla mennään eteenpäin ja mitä nyt on ja... Sille ei vaan nyt voi mitään sitten. Mutta tästä se lähtee se lauantai-aamu. Saan aamukahvit nuomariin tosta ja...
tämmöstä. Katsotaan mitä viikonloppuna, onko viikonloppuna mitään erikoista. Kuvattavaa, videoa, mitä tulee. Jos on, niin sitten kuvataan, jos ei ole, niin sitten ei kuvata. Ja tämmöstä, että katsotaan mikä on tilanne sitten, että... Joo. Kaikki ei ole sellaisia, että ne olisi niin kuin messissä heti, että joo, videolle niin saatanasti tulisi, että tämmöstä. No. Mutta ei siitä sen enempää, että tällä kertaa nyt otetaan ne kahvit, tulee kohta ja mennään näillä tiedoilla, näillä mennään eteenpäin mitä on ja sille ei voi mitään. Siitä ei kannata hermostua. Että kun monella on niin paha tapa, että ne hermostuu niin saatanasti, että mitään nyt on kertonut ja asioita tapahtuu niin saatanasta, mutta kun kaikkia ei vaan voi mitään, ei, tiettyjä asioita ei vaan voi sanoa missään julkisesti, huudella tuolla ja mennä tuolla ja sitten kun netissä se on just sillä, että se on niinku kulovalkealla liikkuu, että kun sen yhden, se on just siinä, vähän niinku lainatakseni Aki Sirkassaloa, entistä hyvää laulajaa, että jos kun YouTubelle tai internettiin antaa sen pikkusormen, niin se vie koko ihmisen mennessä, se vie koko kädet ja mennessä. Että sitten se on sitten menoa sen jälkeen, kun sä oot antanut sinne, muistakaa se, kaikki uudet aloittelijat, että kun annatte sinne sen pikkusormen tai annatte sen videon tai ensimmäisen sinne, niin se vie teidät mennessä. Se on niin kuin, annoin ensimmäisen videon, se vei minut, lähdin videolla leikkimään. Kaikki silloin nauraa. Vai miten Aki Sirkassalo laulaa? Vähän muunnetaan sen biisiin. Niin kuin Aki sanoi, että annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tunnella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihua, loppuun palaan. Niin kuin näin se menee, että sen laulu toimii. Juu, internet on niin semmonen, että sinne kun mennään, niin se vie ihmisen mennessään. YouTube on samanlainen. Sitten alkaa ihmiset kyselee ja ihmettelee. Jos ei ole mitään kertonut videolla, niin sitten ihmiset kyselee, että miksi et saa kertonut mitään videolla. Sulla ei ole mitään salattavaa. Niin kuin, se on vähän niin kuin, on viety pikkusormi, annettu sinne ja sitten se on annettu yksi video, niin sitten sun pitää, sitten sä oot mennyt sinne. Sä oot niin kuin itses myynyt sinne internet. Mutta ei siitä sen enempää. Näin se vaan menee ja sillä ei voi mitään. Nyt otetaan nämä vitamiinit naamariin ja niillä lähdetään sitten eteenpäin. Ja verenpainelääke otetaan tästä ja näillä mennään. Näin. Että näinhän se on yleensä tapahtuu. Jos ei mitään asioita kerrota videolla tai missään kerrota mitään asioita, niin ihmiset kyselee, että miksi et ole kertonut mitään. Näinhän se menee, mutta ei sinne vaan voi mitään. Tietyt asiat ei kestä päivänvaloa, mutta näillä mennään eteenpäin. Nyt sitä kahvia ja sillä lähdetään liikenteeseen. Ja näin. Tämmöstä se on. Elämä on kyllä, elämä on julmaa, mutta sille ei vaan voi mitään. Siihen on totuttava. Näihin kuviin ja näihin kahvisiin tunnelmiin. Aamukahvit nuomariin ja hymyä huuleen ja tanko liukkaana. Jee. Yeah.